Terve Patu. Hei hei. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvä. Mukava tulla Porvooseen, mutta sulla on Porvoossa yksi mielenkiintoinen taulu, tai kaksikin. Joo, mulla on tää Luis Parren työ, mikä on tämän Porvoon tavallaan pelastanut tämän puuporvoon ja tehnyt tänne ensimmäisen tämän taideteollisen laitoksen. Ja hänhän oli niin pohjimmiltaan taidemaalari, ketä maalasi Kallen Kallelan kanssa. Ja hänen tuotantoaan on niin Suomessa jonkun verran. Hän lähti myöhemmässä vaiheessa sitten takaisin Ruotsiin. Ja tämä Porvoo on niin saa olla ikuisesti kiitollinen siitä, että tämä on olemassa, kun Parresand pelasti tämän hienon puuporvoon. Tässä Parres työstä vielä sen verran, että tässä työssä näkyy juuri se sama vihreys, mitä näissä Iiris-tuotteissa oli. Että hän loi semmoisen oman värin ja se oli tuo vihreä. Ja niitähän sitten vietiin niitä Iiris-tavaroita Pietaria ympäri Eurooppaa. Ja niitä on täällä Porvoossa on vielä vanhoissa kotitalouksissa on hyvin paljon iiristä. Ja näissä Porvoon ympäristön kartanoissa on erittäin paljon iiristä. Varmasti. Muun muassa Haikon kartanoissa on kyllä. oma iiriskokoelma, iirishuonekaluja. Mutta tiedätkö miten tämä Sparre tuli Suomeen? No sen verran tiedän vaan, että hän tuli ilmeisesti tämän Kallen Kallelan mukaan tekemään matkaa sinne Itä-Karjalaan, Vienan-Karjalaan. Ei, kun ne oli tehnyt sen matkan. Ahaa. Ja siinä tämä Kreivi Sparre rakastui suomalaisiin. Joo. Hän rakastui suomalaiseen, eli Mannerheimin sisareen. Aivan oikein. Ja sitten hän oli Ruotsissa ja sitten hän päätti tulla Suomeen takaisin. Hän hiihti talvella Ruoveden Kalelaan. Ja heillä oli Karjalaretkellä ollut semmoinen tapa, että kun tulee toinen, niin ampuu pistoolilla märkkilaukaukset. Ja keskellä yötä Sparre rupesi ampuu Kalelassa pistoolilla ja Akseli Kallela tiesi, että nyt tulee hyvä kaveri, nyt pistää bileet pystyyn. Ja siellä saman tien he suunnitteli tämän iiristehtaan perustamisen Suomeen, eli pyrittiin saamaan Suomeen fiksuutta. Kyllä, ja sitä ennen hän oli taiteilija, kun hän oli siellä matkalla, niin hän maalasi joka päivä ja oli todella niin Kallen Kallelan yksi tuki ja turva siellä matkalla. Mutta sitten sulla oli toinenkin. Joo, täällä on sitten tämä Imatran kuva. Tässä on tämä Imatran niin kosken tämmöinen terassi, missä niin saa katsella kosken pauhua. Ja se on, siinä on enemmän sitä parisilaista, kun se on värikkäämpi ja niin kuin päivä loistaa paremmin. Hänen töitähän niin paljon ei ole Suomessa ja nämä 1800-luvun työt ovat erittäin suosittuja. Sitten tuossa on yksi vennykin on tuossa, Vennyn lehmä. Siinä on Vennyn Sanlan Blufeld ja lehmien kanssa siinä. Se oli yksi sellainen aihe, mitä hän käytti ja sitten on Aada Tidén, mikä kuuluu myös niihin tyttäriin. Sitten on semmoinen kansakohtalainen nimi on tuossa Niin, melkein naapurikunnan mies Eero Järnefeltin työ. 1911, eli samana vuonna kun maalattiin Helsingin aseman, niin se suuri taulu, minkä Aalto maalasi, Järnefeltti suunnitteli ja Finssi keksi tekniikan. Kannattaa käydä katsomassa se asemalla. Selvä. Kiitoksia sulle. Kiitos. Kiitos.